mä oon siis näin paljon jo tuhonnut tän alaleukaan, mä en ole löytänyt mitään. Se on se vitsi. Hello, mä oon Pakpa ja jälleen testaillaan pelottavia leluja rivittäin. Meillä on myös asia, mitä mä hypeen. Eli täällä näin voi leikkiä, mikä se sana on, tutkia arkeologiaa ja sä saat 3 aitoa hainhammasta. Perfecto. Ja tämä yksilö, hän on monipuolinen. Hän on niinku Digimon, hänellä on vaihe 1, vaihe 2, vaihe 3. Näitä on ollut valkoinen ja sininen ja matin tylsimmän värisen eli vaaleanpunaisen. Alkuperäinen. Koska mä vähän katoin väärin, niin tää Rismo ei puhu englantia. Ei suomea. Hän puhuu saksaa. Pata puhui myös saksaa. Hänellä on oma muna pidike. Odotaan, katsotaan kuvia. Sua ottaa se siellä. Häh? Hän on kiinni. Tadaa! Hei, hän on... se tulee. Se on päällä. Miks nää on päällä? Anteeksi. Se on vihanen mulle. Shut up. Se on vihanen mulle. Punainen se ainakin. Niin se on vihanen mulle. Mä lopetan sun moodia. Vain, no niin vihreä. Ai sä tykkäät halata. Ei toisin sanoen, tämä lelu, mitä mä oon vähän tutkinut. Mä en tiedä, mä mitään oikein nytte. Mutta tää tosiaan evolvoidaan keräämällä pisteitä. Kerätään pisteitä! Sitten kun sä saat tietyn määrän pisteitä, hän rupeaa vilkkumaan ja evolvoituu ekan kerran. Eli... Miten sä kerät pisteitä? Ja sitten kun silmät rupeaa vilkkumaan, se pitää laittaa tasaiselle alustalle. Missä silmät on? Eli keltainen on laulu, sininen on pahoinpitely, oranssi on pyörittäminen, vihreä se on sen mukaan näin. Se on vihreä nyt. No niin, kerää. Tämä teen. Mä heittää sitä ylös. Tykkääks sä tästä? Siltä kuulostas. Mis mun pisteet on? Kuka aika? Tähän se puhuu. Nyt se on keltainen. Kuuleeks sä mua? Lula lila laa. Nyt se on sininen. Nyt se on keltainen. Sä oot pisteä. Ai sä laulat. Sininen, mikä se on? Pahoin pitely. Nyt se on vihreä. Miks mä en saa pisteitä? Noniin, mä huidun sua pahoin pitelen sua. Tämä oli tämä modi. Aika outo ääni. Tää kustaa sitä, että sä nukut. Mä oon pyörittää sua. Jep, tässä on teidän lemmikki. Tästä tulee mieleen riiviä. Tuutilulla! Sun pitäisi nukkua. No niin, nuku. Nuku! Kuorsaa! Tää on cute. Eli tätä samaa heiluttamista, pahoinpitelyä, tärisemistä mun pitää tehdä niin kauan, että sen silmät rupee räpsymään niin kuin diskossa. Ja sit se muuttuu. Eka vaihe. Nyt pitää se sille, siinä meni montako minuuttia? 16 minuuttia, oho! Go, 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 you can do it, you can do it! Se pitää ottaa tasaiselle, ja koska se on ujo, hurrasinko mä sua jo tarpeeksi? You can do it, you can do it! You can do it! Mikä sinun nousi? Se tuli häntää. Aha, onks tää väärin päin? Missä makoilee ala? Mikä se on? Se on sitä häntä vai joku muu asia? Mikä tämä on? Käy se oikein päin. Anteeksi, mikä toi on?
Miksi sen selkä liikkuu noin? Evoluution vaihe 2. Näytä. Eli mun piti... Pierrasiksä just? Mut joo, 16 minuuttia not bad. Samat stepit, mitä mä tein 16 minuuttia. Se taas vibraa, se tota nyt pitää taas... Jee! Ready, go, read, go, go, se viimeinen go, muoto? Se viimeinen muoto? Mene sinne päin. Go, read, more, you can do it. Hoppi, hoppi, you can do sä it. Sä taputat sitä. Tässä pitää taputtaa se. Ah. You can do it. No niin, you can do it. Kuunnelkaa tota. You can do it. You can do it. Sinä ujo pieni pieru, you can do it, you can do it. Mä en jaksa enää. You can do it, do it. Se ujo, auta mua. Auta mua. Se voi olla saksaks. Oh! My! No niin, siellä oli Dragonpaa, se oli Hamekatsu Machu Puu! No siinä on mun Hamekatsu Machu. Sillä aikaa, sanoinko se just Peekaboo? Nyt mun on pakko kokeilla yhtä. Aaveita! Miten mä vaihdan, onko se modin vaihtaminen sit sama nyt? Vihreä on vaan heiluttaminen. Miten mä vaihdan sun modia tästä? Se on vihreä. Miten tää toimii? Eihän kun se olis vihanen mulle. No mäkin olisin, kun sä lyöt sitä. Tykkääksä tästä? No se on huono olo. Okei, hänellä on huono olo. Tämä mitä mä oon odottanut kaiken aikaa. Nyt kun mä äänitän itteäni. Mikä se on? Vihreä. Kello. Bada bani budi bada buda baba bubabi. Eikö siis laulua? Tää tekee remixin musta. Pada-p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 ada
Tuo on hyvä! Tilling! Ei tää mene enää pisteitä. Oho, ei vai! Miksi sä olet pisteitä? Ei sulla muotoja enää. Se tulee meidän kokonaan lopuksi. Joulu. Aa, nää äänet on vielä, okei. Okay. Rismo on se erikoisuus. Niin joo, toki Rismon erikoisuus on se, että se evolvoituu ja tälleen ja päästää ääniä. Mut se isoin erikoisuus on se, että sä saat jommankumman näistä. Näistä okay. Jompikumpi. Mä sain tän isokorvaisen tuon. Onko se hyvä vai huono? En mä tiedä, toi on niinku hiiri, tää on niinku kissa. Se on hip-hop star. Ja toinen on popstar. Mä aloitan popstar. Mulla on popstar. Niin mä aloitan. Anteeks, siis sä et voi päättää etukäteen? Ei, se on RNG. Aika kallis elu, jos haluu molemmat. Jos haluu molemmat, niin on ne ostamiseen, no niin. Mutta ostaa näitä jokunen. Mitä puhut? Se malikka. Tää pyörittäminen on vielä vaikeampaa. Tää on ihan sikapelottavan näkö, kato nyt. Kattokaa sen naamaa, kun sä päästät tää ääntä. Voiko sä suuhun laittaa jotain vai missä on noin iso? Joo, laita vaan sinä tuonne. Laita. Mä sen jotain vaan laittaa. Ainakin mä tiedän, että jos se jää jumiin, niin se ottaa kipeä. Siinä on nyt hampaita. Kuvas sillä hampaat. Okay.
Kattokaa sen kasvoja, kun se tekee ton. Toi ääni, mitä mä äsken päästin ja se toisti sen, on tän oma ääni. Kattokaa sen naamaa. Se sopii sen naamaan. Se sopii kyllä. Ei se jakso pitää sitä sulle paina. Prismo tanssi musiik. Eli se tanssii musiikille. Sä saat nyt tanssia. Hyvä. Okei. Okay. Hän tanssii. Miten tuo tanssii tanssita? Se on vaan... Äidenä. Tanssi tunti loppui. Tanssi sun ääneen. Kuulee noita pisteitä oikeesti. Miten tän moden saa pois päälle? Ah, se loppui. Halleluja! Takapäin tää kaveri näyttää tältä. Sillä on tää häntä. Ja sit tässä on ne sen pelottavat silmät. Ja älkää saako tätä uniin, vaikka se on näin viehättävän, hirvittävän näköinen. Mä tykkäsin tästä, tää oli pelottavan... Mä huomasin, että sä tykkäsit. Ahdistavan sepoinen ja... Mä en tykän. Mun sarvi on jäänyt tonne jalan väliin jo 50 kertaa. Ja sitten tulee tämä hai-hammas, tingsi vingsi, tää tulee 3 hammasta. Täällä pitäisi olla kaivuvälineet sun muut. Vähän sun väärinpäin. Eli mitä mä tää kaivaa tässä niinku? Tää... Mikä tää on? Pakko sanoa, että katsoo tätä. Se hai näyttää järkevämmältä kuin tässä. Eikö se ei oo aito hai? Ei tietenkään, no, mutta... Mitä mä siis kaivan tässä? Ja sitten kun mä oon löytänyt ne, niin mä voin täältä katsoa, mitä siellä oli. Täällä on hailihasoppaa. Eikä tässä on syötävää tässä ollut? No ei ole syötävää, mutta joku on syönyt haisoppaa. Sitten mä voin leikkiä jotain suurennuslasi. Hyi, mä enää mitään. Niin, kun sä näytät kauhealta, sä näytät semmoiselta. Sä näytät semmoiselta kauhupeleissä, kun on vaan semmonen hahmo. Ai jaa. Jesus, pitäis mun tuhota tää hieno hai. Joo. Eli tällä kaivetaan. Miten mä muka... Nyt on kyllä HC. Okei. Mä ajattelin, että ois pehmeämpää, mutta aika sikakovaa. Jos mun pitää toi hai tuhota, niin kuin varmaan pitääkin, niin mä ihmettelen suuresti. No niin, etsitään ne hampaat. Voisi tää syödä? Ei. Mitä se on? En mä tiedä. Liitua jotain liitua tai jotain. Musta tuntuu pahalta, kun mä joudun rikkomaan hai. Mitäs mä rikon se hampaa vahingossa, kun se on niinku aito fossiili. Ja tässä on niin hauras, että mä vahingossa otan ja tökkäsen ja rikon. Kun tässä olisi, että sun pitää hyvin ottaa ne sivut, koska muuten me. Sitten mä voin leikkiä tästä arkeologiaa, kun nehän tekee tällaista niinku... Tästähän on dino-versio. Joo, mutta siinä on feikkihampaita. Meinaatko? Jee. Mä lyön vetoa täällä alla jotta. Kaikki on siellä kuitenkin, se on silleen ihan turha reissu tää. Mä oon nyt tehnyt säästää tätä haita. Mä oon siis oikeesti yrittänyt, mut nyt mä huomasin, ne kaikki on täällä aina alla. Todennäköisesti, koska mä oon vetänyt jo näin paljon. Mutta ennen kuin mä tuhoon herra hain, mä kaivan eka tän kaiken vesialueen. Mä tiedän, että täällä alla on, koska täällä on 3. Mut mä haluan silti pitää sen mahdollisimman ehjänä loppuun asti. Nyt tuli semmoseen tulokseen, että kun täällä ei oo mitään, ne on oikeesti täällä hain alla, joten mä en tuhlaa enää energiaani tähän mereen, vaan mä menen nyt haistamaan. Ai parko. I'm so sorry herra hai, mä yritin säästää sua loppuun asti, mutta... No can do! Mä oon pian tuhonnut koko alaleua ja mitä ei löydy. Mä en tiedä, onks ne oikeesti samas kasas kaikki, vai mitä mä oikein etin täältä. Mä oon siis näin paljon jo tuhonnut tän alaleukaan, mä en oo löytänyt mitään. Se ei oo oikeesti mitään. Se on se vitsi, oikeita hampaita. Ei oo oikeita hampaita tarjolla. Taisin ehkä löytää jotain nyt ihan aikuista, oikeesti kattokaa. Siinä on vihdoinkin jotain muuta kuin vaan harmaata. Kattokaa nyt. Siinä on jotain. Siinä hain nenän kohdalla. Oh.
Ei tämä ei ollutkaan skämmi luoja, kiitos. Katsokaa miten paljon vaan kaivannut tätä, mä löysin nyt vasta ekaa. Miten sä tarotat, että se on ihan haissa? Kuka haluu kaivaa merta? Wow, se on iso. Aika iso hammas. Oho, tiedätkö mikä on hai? Joo, mun lempieläin. Tykkäät sä haista vai? Joo. Mitä sä tykkäät niistä? Söpöitä, koska ne on niin vaarallisia. Onks se sun lempieläin? Joo. Joo, mä huomaan. Mä oikein kaan. Joo, mä huomaan. Ja pakko sanoa mun mielipide nopea. Ton löytäminen oli niin vaikeaa, koska kaikki hait oli aina mennyt. Kun mä löysin sen, mä otin sen silleen, this is mine! Ja sit mä menin kassalle. Kuka tappelee sun kanssa? Mä en tiedä. Kertokaa kommenteissa, kuka tappelee haista mun kanssa. Tässä tulee toinen hammas sen päälle. Mä ihmetenkin mikä kova siellä on, että mä en niinku vaan saa kaivettua sitä. Mut mä sanoin, nää kaikki on täällä päällekkäin. Se oli oikees. Mitä, onks tässä sitten toskiohammasta? Oho, mä sain ekan irti. Missä? Noni. Wow. Ja tää on oikeesti terävä kaveri. No ilmeisesti. Miksi niitä pitää olla vain kolme? Miksi mulla on neljäs? Joo, täällä on. Baby shark do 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 baby shark do baby shark do. Rikoit sä sä? Baby shark. Tää kuuluu tähän. Mami. Tää kuuluu tähän ja siinä on se pikkuhammas. Mut se meni rikki. Niin tämä lähti irti. Toivon mukaan kokonaisena. Löytyy taas palas. Tämä lähti irti, mut siinä on vielä irrotettavaa. Onko se siinä sit? No siis se on aina tää niin surulliselta. No aina. Kato sitä. Mä kyösin surullinen sen jälkeen, kun mun koko leuka on lähtenyt. Mun mielestä kaikista siistein on tämä hammas. Mikä se on? Tää on vähän isompi hammas. Oho, se on ihan aitoa kamaa, ihmiset. Wow. Näkyykö siitä mitään? Joo. Next. Miksu? Joo. Mielasin. Next. Wow. Next. Tomake. Mun piti sanoa tästä, että toi on ihan eri väristä ja se on tossa sivussa se hammas. Kellertävä. No sivussa hammas. Mun kaikki hampaat oli isos klöntis täällä tän nenän kohdalla. Sä säästätkö? Mä en tiedä. Vai haluatko laittaa hanan alla? Mä just mietin sitä, että jos olisi oikein tylsä, te laitatte tämän vaan hanan alle ja annatte sulaa. Ja... Tässä oli tätä. Toivottavasti tykkäsitte. Mun lemppari oli Rismo. Tää oli vähän tylsä, kun kaikki on yhdessä kökössä, mutta siistit hampaat. Muistakaa painaa motia, tilausta ja tältä taas olisi bye! Bye!